Opa, nyt kun on saatu yhä nukuttua, niin millainen maku jäi eilisestä pelistä? No kyllähän se harmittaa jäi, mutta kyllä siinä oli mun mielestä ihan hyvää pelaamista ja varsinkin toinen erä, niin pelattiin hyvää lätkää, mutta sitten ei ihan aika saatu siihen viimeiseen erään. Niin kuin, jostain sitä vähän jäi sillain niin kuin piippuun, että ei saatu mitään ihan hirveä hyviä maalipaikkoja rakennettua, kuitenkin yhden maalin tappioasemassa, niin siinä voi sitten jo vähän lopussa ottaa riskiä. Keskiviikkona 6 maalia, eilen maalinteko ei onnistunut, oli tietysti ihan Euroopan huippujoukkojen vastassa. Mitä se olisi vaatinut vielä enemmän, että paikkoja olisi saatu vielä lisää maalejakin? No varmaan ehkä maalille olisi pitänyt päästä vähän paremmin, että kyllä niin kuin näki selvästi, että kyllä Veska on paljon paremmin puolustista maali edustaa ja Tukkinen tiet sinne maalille, että siihen olisi vaan pitänyt löytää avaimet, mutta ei mitään, se oli kuitenkin kokonaisuudessaan ihan ok peli meiltä, että siitä on hyvä jatkaa. Niin jos miettii kahta ekaa peliä, niin viisi pelissä todella hyvin ei päästetty maaleja. Mikä fiilis on tavallaan joukkojen tekemisissä sillä saralla? No kyllä mä näyttää siltä, että pelataan kyllä hyvää 5-5 lätkää. Että kyllä aika paljon saa kaveri tehdä hommia, että meitä vastaan maalipaikkoja saa. Ja sitten me kuitenkin itse saadaan siitä aina hyökkäyksiä katkia, saadaan niistä hyökkääntyä ja tehtyä ihan hyviä paikkoja. Että kyllä se näyttää hyvälle. Brian ja Eelin kanssa teillä tuntuu homma toimivan ihan hyvin. Kerro vähän teidän työjaosta. No kyllähän siinä vähän kuitenkin kaikki koittaa tehdä kaikkia, että kaikki tykkää sen kiekon kanssa pelata ja se, kellä se kiekko on, niin sille sitä koitetaan tehdä tilaa ja antaa apuja, että ei meillä mitään sen suurempia roolituksia siinä ole, että silloin kun se paikka on mennä maalille, niin mennään maalille ja sitten kun on vetopaikka, niin sitten haetaan sitä, että se on aina vähän riippuu tilanteesta. Huomenna toinen viime kauden konferenssifinalisteista vastassa, eli ei ainakaan vastus helpotu ainakaan oleellisesti. Millaisin fiiliksi huomiseen? No hyvillä fiiliksillä, että tänään saatiin hyvä reeni tähän ja kyllä tämä näyttää ihan hyvältä paketilta tällä hetkellä, että luottavaisin mieli. Miltä tuntuu pelata näitä kovia pelejä? No kyllähän nämä hienoja on, että eilenkin oli hyvä tunnelma ja kyllä nämä hienoja pelejä. Kiitos. Kiitos.